ole tommosia sanomista. Mä oon superdoris. Mä oon tullut Hellivuorista. Missä se Hellivuori on? Missä mä oon? Tampereen vieressä. Sastamala. Siellä oli hyvät pippalot, mä eilen. Mikä päivä tänään on? Niis, ei niin. Pippa ei oo sekasin. Ei oo sekasin. 24 on. Siinä on vihreätä väriä. Mä en tykkää vihreästä. Onko sullakin se käsilaukku? Siis kato, kato, kato! Ihana. Oh yeah. Onko tää sun? Siis on vai ei oo? No, kenen auto tää on? Mihin te ootte menossa? Siis onks tää niinku joku Lahden tällainen yleinen? Siis en tarkoita naista, vaan tarkoitan tällaista. Niin, te olette autossa. Ja toi linja-autoasema, niin miten se tähän liittyy? Odotatte sitten bussia? Ei. Siis onks tässä niinku aina ihmiset niinku henkailemassa? Mä oon ottamassa valokuvia. Aika hieno suihkilä. No mut hei, hyvää iltaa teille. Osaatko sä lentää? Totta kai. Näytkö sä lentää? Uskallatko näyttää? Minne päin mä lennän? Mennä vaikka tänne asemaan. Ei, kun mä halusin. No minne päin sä halusin? Mä lennän kotiin. No, lennän. Moi. No, lennän.